Verla on vuonna 1872 toimintansa aloittanut puuhiomo- ja pahvitehdas, jonka toiminta loppui vuonna 1964. Se hyväksyttiin Unescon maailmanperintökohdan luetteloon vuonna 1996 ainutlaatuisuutensa vuoksi. Verlan puuhiomo- ja pahvitehdas on säilynyt muuttumattomana tähän päivään asti. Karl Edward Dippel, joka oli Verlan pääosakkaan Wilhelm Dippelin veli, toimi Verlan arkkitehtinä. Verlan tehdasrakennusten tiiliarkkitehtuuri sai muotonsa pääosin englantilaisesta ja saksalaisesta teollisuusarkkitehtuurista, jonka johdosta tiiliornamentiikka on runsasta. Rakennuksissa on paljon puolipilarimaisia ulkonemia, rautaisia mielikuvituksellisia kattoratsastajia sekä kirkkomaisia päätykoristeita. Tehdas aloitti toimintansa puuhiomana vuonna 1872, mutta paloi parin vuoden kuluttua vuonna 1874. Tehdas vaihtoi omistajaa ja uudet omistajat rakensivat Verlan uudestaan ja lisäsivät puuhiomon yhteyteen pahvitehtaan. Vuonna 1892 kuivaamo kuitenkin paloi. Uusi komea nelikerroksinen kuivaamo valmistui ennätysajassa 3 kuukaudessa ja valmistui vuoden 1893 lopulla. Uuden kuivaamon pääty sijoitettiin hallitsemaan koko tehdasaluetta lähestyy mistä suunnasta hyvänsä. Patruunan pytinki valmistui vuonna 1885 tehtaanjohtaja Gottlieb Kralinin asunnoksi. Kartanomainen pytinki edustaa kansainvälistä koristeellisen puurakentamisen tyylivirtausta, joka levisi Suomeen 1860-luvulla. Vuonna 1898 pytinkiä korotettiin tornimaisilla päädyillä. Työntekijät rakensivat omat asuntonsa. Hiomapuut uitettiin tehtaalla kuorimattomina ja nostettiin pois vedestä hevoskierron avulla. Alkuaikoina nostolaitteena oli suuri puinen pyörä, joka väännettiin miesvoimalla. 1920-luvun alussa avuksi otettiin hevonen. Sirkkelimiehet kuormasivat puut varastosta vaunuun ja työnsivät sen tehtaaseen. Puut katkaistiin käsin painettavalla sirkkelillä 0,5 metrin pituisiksi pölkyiksi. Kuorimakone oli aakeellinen, vaadittiin totuttelua, ettei mies otuttanut sormiansa. Tehtaassa oli 3 Tampelan valmistamaa Makava-akselista hydraattisella syötöllä toimivaa hiomakonetta, joilla puusta tuli massaa. Massa johdettiin alakertaan 8 kokoaja eli arkkikoneelle. Koneen pyörivän silinterin päälle kertoi ohuita massakerroksia. Kun haluttu paksuus oli saatettu, kilahti sepän takoma kello merkiksi ja massakarhu irrottiin massapeitteen katajaisella kepillä nopein liikkein. Jokaisella kellolla oli oma sävelkorkeutensa. Vaunuun päälle kasatut arkit työnnettiin puristimeen, jossa poistettiin liikavesi. Puristuksen ja paahtamisen jälkeen arkki nostettiin vaunuun ja työnnettiin kuivaamoon.
Kesäkuivaamossa arkit ripusettiin kuivamaan puisiin kiinnikkeisiin tai toisin sanoen pirun ikeniin. Kun palomuurilla kahtia jaetun kuivaamon toisella puolella oli kuivaus käynnissä, purettiin toisella puolella olevat kuivat arkit ja ripusettiin tilalle uudet märät arkit. Arkit käpristyivät kuivuessaan, joten niitä pinottaessa laitettiin niiden väliin kostea arkki, jotta arkit suoristuisivat jälkikäsittelyä varten. Arkit syötettiin kiiltuskoneen läpi, jonka silinterit kuumennettiin höyryllä, ja täten saivat hieman kiiltua. Osa pahveista myytiin sellaisenaan, osa reunat tasaiseksi leikattuna. Tavallisesti pahvi paalattiin 200 kilon painoisiksi nipuiksi. Ennen ostajalle lähtöä pahvia käsiteltiin moneen kertaan lajittelu- ja pakkaussalissa. Jokainen pahviarkki punnittiin erikseen ja kullakin vahvuudella oli painonsa mukaan omat numeronsa. Tehtaan toiminta hiipui pikkuhiljaa ja lopulta loppui kuin itsestään.